mennään ajassa taaksepäin sinne 24. päivään helmikuuta viime vuonna. Muistatko, mitkä olivat ensimmäiset ajatukset ja tunteet kyseisenä päivänä? Entä Martti Jikari? No siis mähän olen hyvin pro-Ukraina, koska mä oon työskennellyt siellä pitkään. Mä olin puolustusasiamiehenä siellä Kiovassa. Mulla on kiovalaisia tai ukrainalaisia kavereita. Sitten mä 2022 palvelin Ukrainan tiedustelupalvelussa. Ja se oli aika erikoinen paikka olla töissä, koska aamulla, kun sä aina menit sinne töihin, niin siinä sisääntuloaulassa oli aina uuden upseerin kuva ja palo 2 kynttilää. Eli siis se oli organisaatio, joka soti koko aika sitä maahan tunkeutujaa vastaan siellä, eli venäläisiä vastaan siellä Donetskin alueella. Ja kun mulla oli kavereita, mä olin niiden kanssa yhteyksissä ja mä kysyin, että mitä tässä tulee tapahtumaan, ja mä kysyin, että hyökkääkö Venäjä, ja sanoin, että Venäjä todennäköisesti hyökkää, että heillä on niin kuin sellainen aavistus. Ja mä itse tein niin kuin itselleni sellaisen skenaarion, että jos Venäjä hyökkäisi, tarvii nämä ja nämä siihen hyökkäyksiä. Mä seurasin, miten esimerkiksi junakeskitykset toiselta kauko-idän sotilaspiiristä niitä asejärjestelmiä, mitä ei tarvita missään sotaharjoituksessa, vaan mitkä viittasivat siihen, että se sota on tulossa. Jo tammikuussa selvästi näki, että Venäjä keskittää alueelle joukkoja ja asejärjestelmiä, joita tarvitaan sotaan. Ja sitten mä kysyin Igorilta, olin päivittäin yhteydessä, että syttyykö sota syttyy näin. Sitten mä kysyin, että kestääkö Ukraina, niin Igor sanoi, että Ukraina kestää. Mikä oli kiva kuulla, koska jos niin ajatellaan ihan voimasuhdetarkastelua, niin voimasuhdetarkasteluhan viittasi silloin helmikuussa siihen, että sota päättyy niin kuin Krimillä silloin 2014, että Venäjä ottaa ne alueet, mitkä se haluaa, ja Ukrainassa ei ole vastuuta tai vastustusta, ennen kuin sitten me nähtiin, että Ukraina rupesi laittamaan vastaan, mikä oli niin kuin iloinen asia, että ne pystyi niin kuin vastustamaan sitä Venäjän maahanhyökkäystä, ja plus sitten se sota, miten Venäjä kävi, niin se kertoi sitä, että Venäjästä ei ole nykyaikaiseen sotaan, että se on edelleen, se on niin mätä ja korruptoitunut koko järjestelmä, ja se hyökkäys kertoi sen, että ei se oikeasti ole mikään sotilaallinen suurvalta. Semmoinen, oli monta vuotta antanut kuvan siitä, että näissä sotaharjoituksissa muistat, että Venäjä on tämmöinen sotilaallinen suurvalta, joka pystyy tekemään lähes kaikkea. Ja nyt sitten tämä hyökkäys, kun käynnistyi, niin se hyökkäys osoitti, että se on edelleen se savijaloilla seisova jättiläinen huolimatta siitä, että minkälaista niin kuin kuvaa on itsestään rakentanut. Mutta nyt tämä näyttää, ei voi koskaan sanoa, että sota näyttää hyvältä, mutta sota näyttää siinä mielessä hyvältä, että Ukraina on pysäyttänyt Venäjän hyökkäykset ja on vapauttanut alueita selvästi, Hersonin alue sun muuta, niin nyt vaan täytyy toivoa, että Ukraina jaksaa tämän sodan loppuun. Mitä luulet, Kari, antaako britit Eurofighterin vanhoja malleja vai tornadoja? Tekninen kysymys. Toi on niin spesifi kysymys, että siis mitä minä odotin oli siis se, että Puola antaa niitä MiG-29, jotka se oli alun perin ostanut siis 1 eurolla Saksa, siis koska Saksa ei voi lakiensa mukaan antaa aseita, niin ne oli myynyt aikoinaan Puolalle 1 eurolla hävittää laivueen, ja se on siis MiG-29 on sellainen kone, mitä puolalaiset kuskit osaavat ajaa, niin mä odotin, että ilman muuta ne MiG-29 annetaan sieltä Ukrainalle, mutta se kävi vielä niin, että Puola ilmoitti, että ne haluavat antaa ne hävittäjät Puolalle, ja sitten Yhdysvallat ilmoittivat, että NATO-Puola ei niitä hävittäjiä anna. Eli tavallaan Yhdysvallat käveli siinä sen Puolan yli tässä asiassa. Mutta se, että mitä kalustoa sinne annetaan, onko sitten F-16, en tiedä. Tällä hetkellä hänellä on käytössä Su-25 rynnäkkökone ja sitten mutta mitä ne tarvii? Ne tarvii nyt ilmasta maahan kykyä, ja Tornado ehkä olisi ilmasta maahan kyky, jos niitä irtoaa, mutta siis nimenomaan ne tarvii kykyä vaikuttaa ilmasta maassa oleviin venäläisiin asejärjestelmiin, johtamispaikkoihin sun muuta, mutta se,
en osaa sanoa enkä uskalla veikata, että mitä koneita niille annetaan, mutta olisi elintärkeää antaa koneita, että ne pystyisi kiistämään venäläisten ilmaherruuden alueellisesti ja ajallisesti, plus sitten niin, että ne pystyisi vaikuttaa ilmasta maahan. Eli ne on tärkeitä, ne on paljon tärkeämpiä ne koneet, oli tyyppi mikä tahansa, kuin leopardit. Et toivotaan, että nyt että me saadaan, siis kun puhutaan lännestä, me saadaan annettua Ukrainalle koneita, jolla ne pystyy haastamaan venäläiset siellä ilmassa. Nyt on tosiaan vuosipäivä, eli huomenna tulee se vuosi kuluneeksi tämän kriisin alkamisesta, niin jatkokysymys tuohon ensimmäiseen tunnepitoiseen kysymykseen. Nyt on vuosi kulunut, niin miten omat turvallisuuskäsitykset on muuttunut? Entäs Martti, kun sodasta oli kulunut vuosi, niin Joo, eli siis mä palvelin Puolustusvoimissa vuodesta 1981 vuoteen 2017 loppuun, ja mä itse asiassa näin sen murroksen, erityisesti 1990-luvun murroksen, kun kaikki maat niin kun julistivat tämän terrorismin vastaisen sodan nimeen ja kriisinhallintaoperaatioiden nimeen ja niin edelleen. Ja meillä oli viisaita johtajia, esimerkiksi puolustusministerin kansliapäällikkö Matti Ahola, joka sanoi, että siitä huolimatta, että joku Ruotsi suuntautuu kriisinhallintaoperaatioihin ja leikkaa varusmiesikäluokkiaan sun muuta, niin meillä on raja Venäjälle kanssa 1300 kilometriä, että se ei muutu mihinkään. Että kaikki mitä tehdään lähtee siitä ajattelusta, että se raja pitää. Että sen rajan yli ei tule kukaan, ketä me ei haluta. Ja silloin meillä päätettiin Puolustusvoimissa, että siitä huolimatta, että mennään kriisinhallintaoperaatioihin, niin kuin mekin mentiin kriisinhallintaoperaatioihin. Mäkin palvelin vuoden Balkanilla kriisinhallintaoperaatiossa, mutta silti se kotimaan puolustus oli se ykkösjuttu, mitä tehtiin. Ja sen päälle rakennettiin. Kaikki kalustohankinnat sun muuta, niin aina nyt tämän uusimman hallituksen F-35-hankinta sun muuta tukee nimenomaan tämän kotimaan puolustus. Eli tavallaan me ollaan sieltä 90-luvulta alkaen ymmärretty koko aika se, että me ollaan aggressiivisen imperialistisen valtion naapurissa ja meidän pitää huoli omasta tontista. Ollaan NATO-jäseniä tai ei olla NATO-jäseniä. Silloin ei NATO-jäsenyydestä edes puhuttu. Se oli poliittisesti hyvin arka asia, että siitä ei puhuttu. Mutta joka tapauksessa kotimaan puolustus oli se, mitä kehitettiin aina. Ja kaikki tiesi, miksi sitä kehitettiin. Sen takia, että me ollaan imperialistisen aggressiivisen valtion naapuri. Et me ollaan oltu sen kanssa sodassa, ja jos me joskus joudutaan jonkun kanssa sotaan, se on Venäjä. Eli siis se on, niin kuin faktoilla mentiin eteenpäin tätä asiaa. Että se oli tavallaan helppo kehittää sitä puolustusta, koska se oli niin selvä, että miksi sitä rakennetaan. Sitä ei rakenneta Afganistaniin, sitä ei rakenneta Irakiin, vaan sitä rakennetaan tuohon itärajalle, niin että tuo itäraja pysyy lukossa aina, mikä oli hieno asia. Ja sitten seuraava hieno asia oli se, että me kansa päätettiin, että me mennään NATOon. Ei poliitikot ei sitä päättänyt, valitaan vaan poliitikot, te ette sitä päättänyt, vaan me kansa päätettiin, että me mennään NATOon. Ja sen jälkeen, kun poliitikot tajus, että kansa haluaa mennä NATOon, niin sen jälkeen alkoi takit kääntymään Helsingissä niin, että suhina kuului tänne Jyväskylään asti, kun poliitikolla tuli kiire kääntää NATO-takki päälle sitten. Mutta siis se oli niin kuin hieno päätös, että me otettiin vastuu omasta tulevaisuudesta, omasta turvallisuudesta ja päätettiin, että me liitytään NATOon. Että mitä tahansa, mitä poliitikot sanoo, me kansa liitymme NATOon, mikä oli mun mielestä hieno asia tavallaan. Eli se on niin kuin jatkumo siihen, että mitä 90-luvulla lähdettiin kehittämään sitä, että huolehditaan oma tontti. Ja nyt mikä tilanne meillä on? Meillä on vahvat puolustusvoimat, meillä on toiva tiedustelu ja sen jälkeen meillä on viisas valtionjohto, niin ei meillä mitään hätää tällä hetkellä ole, ei mitään hätää. Eli vuoden isoin juttu oli NATO-hakemus kaiken kaikkiaan noin niin kuin poliittisessa ja myöskin julkisuusmielessä. Nyt kun huomenna tulee se vuosipäivä tästä sodan alusta, miten sinä näet tuon Kiinan roolin tässä? Tuleeko Kiinan rauhanpuheesta räyhänpuhe? Kiinahan ei polta näppejään Venäjän takia. Siellä on kaksi isoa peluria, siellä on Yhdysvallat ja Kiina, jotka pelaa isoa peliä siellä Tyynellä merellä.
ja siellä yhtenä panoksena tai palkintona on Taiwan. Kiinahan on ilmoittanut, että se jossain vaiheessa liittää Taiwanin itseensä 2030-2040, riippuu vähän kuka sanoo, niin joka tapauksessa se on se, mikä ajaa Kiinaa eteenpäin. Ja Kiina ei haasta Euroopan unionia, koska Euroopan unioni on pikkupeluri Kiinan silmissä. Euroopan unioni ja Venäjä on niin kuin tavallaan, sanotaan vaikka ykkösdivaria, ja sitten SM-liigaa on sitten Venäjä tai Yhdysvallat ja Kiina, ja ne pelaa niin kuin sitä isompaa ja kovempaa peliä. Ainoa mitä Kiina seuraa, se seuraa sitä, että miten länsi reagoi pakotteilla Venäjän suuntaan, kun ne miettii sitä, että jos me tehdään Taiwanin suuntaan joku operaatio, niin miten länsi reagoi siihen, miten Yhdysvallat reagoi siihen, tukeeko Yhdysvallat Taiwania, niin kuin Yhdysvallat tukee Ukrainaa, ja sitten tuleeko pakotteita Kiinaa kohtaan vai ei. Ei Kiina, niin kuin mä sanoin, se ei polta näppejä Venäjän takia, mutta se Venäjä on tavallaan tämmöinen niin kuin testi laaveri tai koepallo tähän sanktio sun muuta politiikkaan. Kriisi alkoi jo 2014. Hyökkäysjoukkoja alettiin koota rajalle syksyllä 2021. Onko selitystä, miksi tämä kriisi ei alkanut jo vuosina 2017-2020, jolloin Donald Trump oli presidenttinä USAssa? Onko Karilla tähän lisättävää? Joo, mä vastaan niin kuin tavallaan Ukrainan suunnasta, mitä Venäjä halusi. Venäjä halusi avata sen tai saada täytäntöön sen Minskin sopimuksen, mikä siis antaa näille kahdelle mielikuvitustasaballalle, eli Donetskille ja Luhanskille ikään kuin autonomian. Eli kun ne saa autonomian, se tarkoittaa siis sitä, että Ukrainan hallituksen piti hyväksyä laki, jossa nämä saa autonomian nämä kaksi mielikuvitustasavaltaa, mikä tarkoittaa siis sitä, että ne pystyy vaikuttamaan siihen Ukrainan ulkopoliittisen päätöksentekoon, eli että ei lähdetä yhtään sinne niin kuin EU-suuntaan, ei lähdetä yhtään sen Naton suuntaan, vaan ne pystyy tavallaan jarruttamaan sen prosessin. Ja tätä Putin ajoi voimakkaasti oikeastaan aina vuoteen 2021 asti. 2021 on siis sodan alkamisen kannalta tärkeä vuosi, koska kesällä 2021 Venäjä teki päätöksen hyökätä Ukrainaan. Putin kirjoitti sellaisen artikkeli, jonka nimi on siis Ukraina ja Venäjän kansojen yhtenäisyydestä, missä siis kertoi siellä vedettiin kaikki kortit, eli natsikortti, miten Euroopan unioni on huijannut Kiovan hallituksen tähän Venäjän vastaisuuteen ja miten osa ukrainalaisistakin on uskonut tämän natsiaatteen ja niin edelleen. Eli siis sen kun lukee sen Putinin puheen tai Putinin kirjoituksen, niin se ikään kuin oli sen sodan alkusoitto. 2021 nähtiin, että siellä se venäläisten aivot kalibroitiin sotaan heinäkuun 2021, eli siis melkein reilu vuosi ennen hyökkäystä. Että siellä se tavallaan se ukrainalaisten tai venäläisten mielenlaatu muutettiin siihen, että he tulevat hyökkäämään, koska ukrainalaiset on natseja, ja ne on natseja sen takia, koska Euroopan unioni ja Yhdysvallat on houkutellut ne tähän natsiuteen. Siis se oli että kenellä on aikaa, niin se kannattaa lukea. Se on todella, se on vähän samalla niin kuin Putinin puhe oli nyt, aivan samalla niin kuin Putinin puhe, että siellä vilahti, natsikorttia heitettiin ja Yhdysvaltojen salajuonia ja niin edelleen. Niin siis se on mielenkiintoinen lukea tämä puhe, Putinin puhe, nyt pitämä puhe ja 2021 kesällä julkaisema kirjoitus, ne on yksi yhteen. Oikeastaan haluaisin tietää teidän näkemyksen Ukrainan korruptiosta ja siitä, että miten siitä päästään, tai tavallaan tämä tilanne siitä, että nykyinen, tai tilastot ennen sotaa oli sellaiset, että Venäjä ja Ukraina pitää kärkipaikkaa Euroopan alueen korruptiossa, ja nyt sitten sodan aikana on paljon uutisia ollut siitä, että Ukraina on lähtenyt taistelemaan korruptiota vastaan. Tässä tietysti on taustalla se
varmasti, että EU vaatii tiettyjä kriteereitä jäsenmaille ja sitten Ukraina haluaa täyttää ne. Mutta mikä on teidän näkemys? Onko siellä aitoa huolta tai koetteko niin, että Ukrainassa on tahtoa siihen, että yhteiskunnan vakautta halutaan kehittää vai onko se enemmän sitä, että halutaan täyttää tietyt kriteerit, jotta päästään Euroopan alueen näihin poliittisiin ja turvallisuusinstrumentteihin niin sisään enemmän? Kiitos. Joo, mä voin kompata tuohon. Niin kuin mä sanoin, mä palvelin 2020 Ukrainan tiedustelupalvelussa neuvonantajana. Siis mä olin siellä kertomassa, mitä tarkoittaa ihmisoikeudet tiedustelutoiminnassa, että miten kohteena olevat ihmiset, miten heidän ihmisoikeudet pitää ottaa huomioon, miten valvotaan, että heidän ihmisoikeuksia ei loukata ja niin edelleen. Ja niin kuin Antero sanoi, niin se tiedustelupalvelu oli 1991, kun Neuvostoliitto luhistui, niin se tiedustelupalvelu se oli Ukrainan KGB, missä mä olin töissä. Ja niillä selvästi oli, niin meillä on Euroopan unionilla on sellainen neuvonantaja, European Union Advisory Mission, jonka tehtävänä on nimenomaan länsimaistaa muun muassa vankeinhoitojärjestelmää, poliisia, tullia, tiedustelupalveluita. Mä olin siellä tiedustelupalvelussa töissä ja niillä oli esimerkiksi vanha peru sellainen, että tiedustelupalvelulla oli esitutkintaoikeus. Eli siis tiedustelupalvelu pystyy tutkimaan rikoksia, jotka kuuluu poliisin tutkittavaksi. Se KGB oli pitänyt itsellään sen ominaisuuden sen takia, että ne pystyy pelaamaan, että jos niillä on joku korruptiojuttu sun muuta, ne pystyy pyörittämään sitä korruptioa ja poliisit ei pääse koskemaan siihen, koska tiedustelupalvelulla oli esitutkintaoikeus. Ja Euroopan unioni paino hyvin voimakkaasti, että se esitutkintaoikeus pitää saada pois tiedustelupalvelulta, koska se ei kuulu siihen. Ei meidän supollakaan ole esitutkintaoikeutta, vaan sen tutki KRP. Niin pitkin hampain ne tiedustelupalvelun miehet luopuivat sitä esitutkintaoikeudesta, koska ne tajus, että ne myöskin avasi tavallaan Ukrainan rikospoliisille pääsyn tutkimaan tiedustelupalvelun sisällä tapahtuva korruptio. Ja sitten niillä oli tällainen osasto kuin antikorruptio-osasto, joka siis ei tarkoita tuollaista vanhoissa sosialistimaissa, että se taistelee korruptio vastaan, vaan se tarkoittaa, että jos sä pääset siihen osastoon töihin, sä pääset siihen korruptiovirtaan mukaan. Eli sä pystyt peukaloimaan, ohjaamaan, antamaan vinkkejä sun muuta tyypeille, jotka pyörittää sitä korruptioa. Ja unioni sanoo, että tämä on osasto, mikä pitää sulkea. Että tämmöinen ei voi olla tiedustelupalvelusta tämmöinen osasto. Ja taas pitkin hampain ne luopu siitä, mutta se suljettiin ja ne ihmiset siirrettiin sitten keskusrikospoliisiin tai minne siirrettiinkään, mutta pois tiedustelupalvelusta. Eli selvästi se Euroopan unionin tahto jalkautuu useassa asiassa. Se on jalkautunut tullissa, se on jalkautunut vankeinhoitolaitoksessa sun muuta. Ja nyt kun mä olin siellä töissä, ei sen takia, että minä olin siellä töissä ja mä sain jotain aikaan, vaan mä seurasin vaan sitä prosessia, että näin se tapahtuu. Ne luopuivat kyvystä esitutkia, ne luopuivat korruption vastaista taistelusta ja niin edelleen, koska ne eivät kuulu tiedustelupalvelulle, koska Euroopan unioni sanoo, jos te haluatte nyt kättää yhtään EUn suuntaan, niin nämä pitää lakkauttaa. Eli kyllä ne ukrainalaiset, kyllä ne kuuntelee unionia ja toteuttaa unionin toiveita silloin, kun se on niiden Euroopan unionin lähestymisen sille eduksi ja tukee sitä. Että kyllä siellä niin kuin tapahtuu, mutta ei se niin kuin tapahdu näin se korruption kitkeminen siellä, koska se on syvällä edelleen siellä rakenteessa. Mutta siitä niin kuin yritetään päästä eroon ja se prosessi on menossa siellä ja sitä johtaa Antti Hartikainen, suomalainen kaveri, joka johtaa sitä koko sitä neuvonantoprosessia, eli sillä on, niin kuin siellä on aika hyvä ote tällä hetkellä niin siihen korruption kitkemiseen tällä hetkellä Ukrainassa.